Tuntuuko susta siltä, että sun elämä on juuri romahtamassa tai ehkä romahdus on jo tapahtunut? Jos tuntuu siltä, niin et ole yksin. Tosi moni käy läpi juuri samaa. Haluan, että tiedät yhden tärkeän asian. Tämä ei tapahdu siksi, että sinussa olisi mitään vikaa, vaan siksi, että Suomen nykyinen tilanne ja vanhat rakenteet pakottaa meitä katsomaan suoraan niihin asioihin, jotka ei enää toimi meidän elämässä. Jos tuntuu, että sun identiteetti, joka on pitänyt sua kasassa vuosia, alkaa hajota, se ei ole loppu. Oikeasti se on sun uusi alku. Moni meistä joutui lapsena rakentamaan selviytymiseen perustuvan roolin, semmoisen valemminän. Ja juuri nyt toi sun vanha valemminä murtuu. Ja se sattuu, mutta se on hyvä asia. Se tarkoittaa sitä, että sun todellinen minä on nousemassa pintaan. Mä oon itse käynyt läpi tämän ja mä tiedän miltä se tuntuu, kun koko elämä menee uusiksi, eikä mikään vanha enää toimi. Siksi mä avasin tämän kanavan ollakseni sulle tuki, kun maailma ympärillä muuttuu. Jos haluat ymmärtää, mitä sussa tapahtuu ja rakentaa uuden alun rehellisesti ja vahvemmin kuin koskaan, niin ota kanava tilaukseen. Et joudu kulkeen tätä vaihetta yksin.